On kaikilla, täällä on Moi Roba Gamer XD. Tänään mä näytän mun vesenhanskat, jotka on Selectin, fingersaveit ja mun nappikset Adidas X 16.3. Tässä on 04, tää on koko, sitten S-merkki eli Selectin, ja tässä on tää toinen, ostin eilen, niin ei ole hyvin kulunut, ja tässä on toinen, ei tässäkään hyvin kulunut, mutta ei se mitään, mutta on fingersaveit. Suosittelen ostaa, maksaa 20 tai 17 euroa ja 90 senttiä XXL:ssä. Mutta nämä oli 60% alennuksessa, niin minulle käy tuuri. Ehkä sinullakin käy tuuri. Suosittelen näitä hanskoja ostaa. Ja suosittelen ostaa Adidas vesenhanskat kanssa. No niin, nappikseihin nyt. Eli Adidas X 16.3. Tässä on tämmöiset sukat. Hienot sukat. Nämä kyllä on hyvät. Ja sitten tässä on nämä sukat, ei millään saa pois, on kokeillut. Sitten tässä on nämä narut, nämä on aika hienoja. Mun mielestä nämä on aika kevyjä. Niin, tässä on nämä kantapäät. Ja tässä on nämä tämmöiset pohjat ja tommoset. Ja tässä on vähän mutoa, kun mä olin mun treeneissä. Ja sitten mä menin autoon, niin meni vähän likaseksi, kun meidän kenttä on aika ruma. Niin. Ja tässä on toinen kappale. Ei siinä olisi muuta. Mä sanoisin teille moikka. Mä kuittaan ja hei hei. Muista laikkaa.